No niin, kiitoksia. Eli kieli vaihtuu nyt tässä vaiheessa suomeksi. Toivottavasti kaikki sai jotain vähän maahansa ja nyt jatketaan sitten uudella energialla eteenpäin. Eli meillä on tässä nyt panelisteina tänään asiantuntija Jari Konttinen palvelualojen työnantajat Palta ry:stä, Euroopan parlamentin jäsen Mia-Petra Kumpula-Natri, työ- ja elinkeinoministeriön erityisasiantuntija Timo Lindholm, ja johtajana Suomen ammattiliittojen keskusjärjestössä SAK:ssa työskentelevä Annika Rönnisällinen. Tervetuloa teille ja kiitos teille myös, että pääsitte tulemaan tänne tilaisuuteen tänään. Aloitetaan tällaisella yleisellä kysymyksellä, että mitä mahdollisuuksia ja mitä uhkia te näette alustataloudessa? Ja jos mennään vaikka ensimmäinen kierros tässä järjestyksessä, että Jari Konttinen aloittaa ja voitte myös kommentoida sitten toistenne vastauksia, jos haluatte. Ja ne mikit ei ole nyt vielä toistaiseksi päällä, siinä klikkaa siitä, niin sen jälkeen voi pitää koko ajan päällä. Taitaa toimia. No niin. Joo, kiitoksia kutsusta tähän paneeliin. Eli tosiaan Jari Konttinen, elinkeinopoliittinen asiantuntija Palta ry:ssä. Ja meillä niin kuin tämä digitalisaation murros ja työmarkkinoiden muutos ja uusi työ niin on meillä ollut liittona semmoinen keskeinen strateginen painopiste jo vuosikausia. Ja meillä on paljon yrityksiä, joilla tavallaan tämä digitaalisuus niin kuin muuttaa toimintaa koko ajan, esimerkkinä vaikka nyt finanssiala ja OP-ryhmä. Ja tavallaan niin kuin mahdollisuuksista, niin totta kai se on ylipäätänsä digitaalisuus, teknologian mahdollisuudet niin kuin Suomelle ja Suomen talouskasvulle on niin kuin se iso juttu tavallaan, että miten me saadaan osa siitä globaalista digitalisaation kasvusta, että se on niin kuin se positiivinen puoli, mutta toki se tuo niinku vaikutuksia. Se muuttaa niinku työmarkkinoita, se muuttaa niinku NS-perinteisten yritysten asemaa markkinoilla ja miten tähän kaiken, miten me saadaan tasavertaiset kilpailuolosuhteet esimerkiksi yrityksille verrattuna globaaliin alustatoimijaan, niin on niinku semmoinen iso kysymys. Mutta totta kai niinku työmarkkinoille, mitä se vaikuttaa, niin totta kai se näkyy, ei ehkä alustatyö ei näy meidän neuvottelupöydissä, mutta ehkä se joskus voi näkyä, mutta digitaalisuuden vaikutukset näkyy meidän neuvottelupöydissä, eli työtehtäviä häviää, uusia syntyy ja miten niin kuin tähän vastataan, niin on iso kysymys. Kiitos. Tuntuu tosi haastavalta puhua kahden erittäin hyvän alustuksen jälkeen ja molempia olen kuullut myös Brysselissä ja tain olla samoissa seminaareissakin. Ja mä tätä painetta nostaa, että kun on 4 vuotta sitten kohta kuunnellut tai 3,5 vuotta sitten syksyllä, niin, tai olin puheenjohtamassa yhtä sessiota Ursulan kanssa parlamentissa työ- ja elämä- tasa-arvovaliokunnan, tai siis siellä me ollaan nimeltään sosiaalivaliokunnan järjestämässä tilaisuudessa, demareiden tilaisuudessa, niin että nyt pitäisi olla jo sitten vastauksia. Ja mulla ei vieläkään hirveästi ole, että mulla on paljon niin kuin suuntaa ja toiveita, mutta että sitten tarvitsen edelleen akateemista tutkimusta, että osataan tehdä asiat oikein. Eli mitä pitäisi sitten säädellä, jos ajatellaan, kysytään poliitikolta, jotka lakeja tekee, niin mun mielestä pitäisi pystyä säätelemään reunaehtoja, jolla teknologista kehitystä ohjataan. Ja mitä sitten pitäisi olla säätelemättä, niin niitä keinoja, millä teknologiaa tulevaisuuden parantamiseksi kehitetään. Että mä koen vähän samoin ehkä kuin edellinen puhuja, että mulla on joka toinen päivä seminaari, jossa pitää puhua Euroopan kilpailukyvystä maailman teknologia kehittyvillä markkinoilla, ja eilen oli juuri sellainen. Oli niin kuin tämmöinen high level conference meidän istuntosalissa Brysselissä, jossa oli niin kuin shaping the digital revolution. Ja siinä oli kuitenkin se shaping-sana, että niin kuin haluttiin EU:n ottaa aktiivinen rooli siinä. Ja sitten verrattiin ja kysymykset tuli siitä, että Kiinalla on johtava osa tekoälyssä ja miten innovaatioita on syntynyt enemmän Piilaaksossa ja näin eteenpäin. Ja sitten joka toinen päivä taas pitää miettiä sitä, että mitä ne vaikutukset on ja kuinka ne vaikuttaa yhteiskuntiin ja millä rajoittaa sitä, että ne vaikutukset eivät olisi negatiivisia. Eli siinä välimaastossa poliitikkoina sitten koittaa katsoa, että meillä kuluttajilla ja ihmisillä ja maapalloa pelastavilla ratkaisulla olisi tekninen apu, mutta sitten taas myös, että meillä ihmisillä ja työntekijöillä
ja vaikkapa sitten ympäristöllä, niin olisi kuitenkin jatkossakin elinolot mahdollisimman hyvät. Ja sen takia mä ajattelin, että tämmöinen alustatalous, niin siinä on molempia, että siinä on valtavia mahdollisuuksia ja sitten siinä on myös uhkia. Ja mä sanoin, että ehkä niin kuin kaikkein konkreettisimmin tuli mieleen tosiaan tuommoinen yksi logo siinä Vilin alkukalvoissa justin tämmöisistä alustoista, jossa oli our people, our work tai joku tämmöinen. Sitten siellä oli semmoinen suuton ihminen, että oli vain kaksi silmäpalloa ja pallo. Ja mä ajattelin, että se on just ehkä sitä, mitä mä toivoisin, että pystytään vielä katsomaan, että ihminen on muutakin kuin tunti työtä yhteiskunnallisesti. Mutta että se on se uhka, että jokainen on vain niin kuin pala semmoista kummallista tulevaisuus skifi-elokuvaa, ja että joko robotti tai sinä, ja jos et tee tätä, niin sen tekee robotti. Ja se ehkä jäi tänään vielä keskustelematta, että me aika usein teknisissä seminaareissa puhutaan vielä sitten jo tekoälystä ja robotisaatiosta ja oppivista koneista. Ja sitten kun siihen päälle laittaa, että no mitäpäs työntekijät vaadit, niin sitten olet sille, että no saisinko mä tehdä edes jotain. Ja siihen asemaan niin ei sivistynyt yhteiskunta ihmistä ja työntekijä halua laittaa, että saat vain säälistä. Eli, mutta mä näen paljon mahdollisuuksia, että jos ei niitä käytetä, niin sitten ne innovaatiot syntyvät muualle. Mutta sanotaan, että nyt kun on e-privacy-neuvottelussa ja yleinen tietoturvalainsäädäntö tehty, niin on myös olo, että Eurooppa pystyy säätelemään 500 miljoonaa ihmistä ja turhaa yhteen kokoontunut eurooppalaista elämäntapaa puolustamaan, vaan EU-tasolta voidaan odottaa ja pitää pystyä voida säätelemään myös globaaleja jättiläisiä. Työstä ja sen tulevaisuudesta puhutaan paljon ja siitä pitääkin puhua paljon. Ja alustatalous on yksi tällainen muutoksen ajuri, muutoksen aiheuttaja. Ja vaikka sen volyymi, kun työntekijämäärissä mitattuna monessakin maassa on vielä aika pieni, niin se on kuitenkin yksi sellainen tekijä, joka monellakin tapaa ravistelee sitä, että miten työtä tehdään, miten siihen suhtaudutaan, miten sitä säännellään, miten siitä palkitaan. Ja työn muutoksen vauhdistahan me emme tiedä, mutta mä kuitenkin puoltaisin sellaista lähestymistapaa, että mieluummin mietitään ja varaudutaan aika isoon muutokseen. Jos se tulee, niin siihen ollaan valmiimpia. Mä välttäisin sellaista työn muutosta vähättelevää ajattelutapaa, koska alustatalouskin on jo osoittanut, että asiat voi muuttua aika paljon ja on parempi olla valmistautuneena muutoksiin kuin kohdata ne vähän niin kuin yllättäen vanhoilla konsepteilla. Alustatalous tuo lisää ihmisiä työn piiriin. Se on sellainen plussa, minkä mä näen siinä. Ensimmäinen alustus tänään, Vilin juttu, puhui paljon siitä ikään kuin lisätyön näkökulmasta, lisäansioiden näkökulmasta. Se on yksi näkökulma, se ei ole yhtä kuin koko alustatalous ja sen seuraukset, mutta sitä lisätyön mahdollisuutta ja ihmisten saamista työn piiriin, niin sitä mä pidän ehdottomasti hyvänä juttuna. Sitten mä näkisin, että alustatalous on myös aika hyvin ratkaissut tai ainakin parantanut työn kysynnän ja tarjonnan yhteensovittamista. Nämä tekniset ratkaisut on tuoneet huomattavan paljon informaatiota siitä, että minkälaista työtä on tarjolla, minkälaisia tekijöitä on olemassa. Ja tämä sama ikuisuuskysymyshän koskee perinteistä työnvälitystä, perinteisten työsuhteiden matchia. Ja jotenkin toivoisin, että en lähde kopioimaan alustataloutta, mutta jotakin hyötyjä, mitä siellä on saatu aikaiseksi työn kysynnän ja tarjonnan paremmassa yhteensovittamisessa, niin sen toivoisi edistyvän myös täällä niin kuin perinteisessä palkkatyön ja työsuhteiden hakemisessa. Se informaation määrä ja informaatio, mä uskoisin, että mitä enemmän sitä on, sitä useampi ihminen löytää itselleen sopivan työpaikan. Näitä mätsejä tämä systeemi tarvii lisää. Vielä se, että alustatalous tietysti vähän pakottaa miettimään näitä, että missä rooleissa ihmiset töitä tekee. Ja välillä nousee keskusteluun se, että pitäisikö perinteisen palkansaajan ja perinteisen yrittäjän rinnalle keksiä joku kolmannen roolin työntekijä. Mä jotenkin välttäisin kolmannen kategorian tekemistä, koska jos katsoo nykyistä työlainsäädäntöä, sosiaaliturvalainsäädäntöä, kaikkea tätä, se on jo nykyisellään niin monimutkainen ja hankala, että siihen yhden roolin lisää heittäminen
tekisi siitä, mä uskoisin, entistä hankalamman. En lähtisi sille tielle, vaan pikemminkin koittaisin selventää ja yksinkertaistaa sitä, että ihmisten ei tarvisi miettiä sitä, missä roolissa he mitäkin työtä tekevät. On alustataloudella miinuksiakin, varmasti se pelot siitä, että se tietyltä osin alentaa palkkatasoa tai luo painetta tulojen laskuun, pitää varmaan paikkansa. Ja en usko, että Suomen kaltaisella yhteiskunnalla on ja suomalaisilla työntekijöillä aihetta mennä siihen peliin, jossa tietyn alustatalouden osan työt hinnoitellaan maailmanlaajuisen kilpailun perusteella ja se kilpailun tulos on aika pieni korvaus siihen peliin. Meidän ei tarvitse mennä eikä varmaan pidäkään mennä mukaan. Tällaisia varjopuolia on. Ja sitten myös ehkä niin kuin säätelyn ja toiminnan kautta niin koittaisin välttää sitä, että liian suuri osa nykyistä ikään kuin perinteistä työtä ei valuisi jotenkin toisella tavalla tehtäväksi, vaan alustataloudesta saataisiin enemmän sitä plussaa irti, eli lisää työtä ja lisää ihmisiä työn piiriin. Kiitoksia ja hyvää iltapäivää vaan kaikille. Mä yritän olla toistamatta kaikkia samoja asioita, mitä tässä on edelliset panelistit jo ottaneet esille. Mun mielestä tämä, että mitä mahdollisuuksia ja uhkia alustataloudessa on, niin tuli hirveän hyvin esille näissä kahdessa alustuksessa. Ja niin kuin näin työntekijöiden näkökulmasta, niin kyllähän se niin kuin mahdollisuus on tietysti siellä, että jos ihmiset pystyy käyttämään niitä omia niin kuin taitojaan ja omaa osaamistaan ja saa siitä paremman korvauksenkin vielä ehkä kuin muutoin ja saa joustavia niin kuin työmahdollisuuksia siinä, niin se on totta kai hyvä asia. Ja siellä varmasti voi nimenomaan Suomen kaltaisella niin kuin yhteiskunnassa olla hyviä mahdollisuuksia. Mutta sitten näitä uhkia toki tietysti on, mitä tuli tässä juuri aiemminkin jo esille, että se, että jos meillä yhä enemmän siirtyy semmoista niin kuin tällä hetkellä työsuhteista ja säänneltyä työtä, niin sääntelyn puutteen vuoksi siirtyisi sitten tehtäväksi esimerkiksi alustataloudessa, jossa sitten on vähän niin kuin viidakon lait villitsee ja erityisesti tässä, mitä tuli näissä niin kuin viimeisen alustuksen esimerkkeissä hyvin esille se, että miten hankalassa tilanteessa tällä hetkellä kuitenkin nämä alustatalouden työntekijät monessa paikassa ovat ja se, että se on niin kuin siinä mielessä sääntelemätön tilanne, että puuttuu sitten kaikki sen työsuhdeturvan ja palkan ja semmoisten lisäksi, niin sitten esimerkiksi ihan kaikki työturvallisuuteen liittyvät asiat, työterveyteen liittyvät asiat ja sosiaaliturva kaikki, niin jos se semmoisen niin kuin työn määrä lisääntyy, niin ja jos se on pois siitä nykyään työsuhteessa tehtävästä työstä, niin se ei ole hyvä. Ja sen verran tietysti voisin kommentoida vähän, että mäkin olen periaatteessa sitä mieltä, se on ehdottomasti positiivista, että jos syntyy niin kuin uutta työtä ja ihmiset, jotka ei muuten löydä työpaikkoja, niin saa tätä kautta työtä, niin se on hyvä. Mutta kyllä mä silti näen, että joku taso pitää olla siinäkin, että ei mitä tahansa työtä millä tahansa ehdoilla. Että kyllä meidän pitää pystyä niin kuin sivistysvaltiossa kuitenkin turvaamaan jonkunnäköinen työehtojen taso kaikille ihmisille, jotka täällä työskentelee. Kiitos. Jos mä tartun vähän siihen, mitä Ursula sanoi tuossa aikaisemmin, eli että pitäisi niin kuin välttää uusien ikään kuin alustatyöntekijöiden kohtelua, jotenkin pyrittäisiin rajaamaan joku alustatyöntekijöiden joukko, johon on sitten joku oma säätelynsä, vaan pitäisi pikemminkin pyrkiä tekemään universaalia sääntelyä. Ja tässä niin kuin Timo Lindholmkin sanoi, että ei mitään kolmatta kategoriaa ole järkevää luoda, mutta sitten kuitenkin vaikuttaa siltä, että se olemassa oleva sääntely ei ikään kuin, niin kuin sehän ei tavallaan nyt välttämättä sitten ultu ainakaan kaikkiin alustatyöntekijöihin. Eli minkälaista sen pitäisi sen uuden sääntelyn? Siis olette se samaa mieltä Ursulan kanssa siitä, että sen pitäisi olla ikään kuin universaalia ja kaikkia työntekijöitä koskevaa, ja sitten jos pitää, niin millä tavalla kuitenkin, mitä uutta sääntelyä sitten kuitenkin tarvitaan, että tarkoitan siis lähinnä sitä tai ihan sitä, että pitäisikö nämä alustatyöntekijät jotenkin vetää sen vanhan sääntelyn piiriin, vai pitääkö tehdä jotain uutta sääntelyä? Joo. Itse asiassa mä olen vähän sitä mieltä, että meillä niin kuin tällä hetkellä esimerkiksi Suomessa, niin tilanne on vaan mennyt siihen, että ollaan niin kuin sääntelyn ulkopuolelle
ihan sen takia, että meillä ei ole vielä oikeustapauksia, meillä ei ole vielä niin kuin testattu näitä, mutta tälläkin hetkellä niin luulen, että aika tai osa tästä alustataloudessakin tehtävästä työstä, niin se on kyllä itse asiassa ihan normaalia työsuhteista työtä. Ja tämä on niin kuin se, mikä on niin kuin keskustelussa Suomessa ollut mun mielestä vähän harhaanjohtavaa, että heti kun puhutaan alustataloudesta, niin automaattisesti ajatellaan, että se on työtä, jota tehdään työsuhteen ulkopuolella. Ja eihän se näin ole, että pitää mennä katsomaan niin kuin jokaista yksittäistä tapausta, että niin kuin täyttykö siellä työsuhteen tunnusmerkit vai ei. Ja se, että vaikka sitä tehdään niin kuin alustan kautta, niin ei se automaattisesti sitä tarkoita, että näin ei olisi. Ja tässä on menty vähän niin kuin selvästikin harhaan. Ja jotenkin sen uuden sääntelyn tarve, niin tietysti olisi hirveän hienoa, jos meillä olisi jotenkin globaalia sääntelyä, mutta minun on hirveän vaikea nähdä, että miten sellainen olisi niin kuin edes Euroopan tasolla mahdollista, koska sekin on tullut tässä hyvin esille, että meillä on kuitenkin erilaiset sosiaaliturvajärjestelmät, johon esimerkiksi niin kuin EUlla ei ole mandaattia edes niin kuin säätää siitä, ja että on aika vaikea mennä. Niin kuin Suomen tasolla mä lähtisin siitä, että pitäisi ensin niin kuin katsoa tämä meidän ihan kansallisen lainsäädännönkin toimivuus, että se varmasti toimii paremmin, jos me valvottaisiin sitä paremmin ja otettaisiin se paremmin käyttöön kuin mitä me ollaan tällä hetkellä tehty. Voi olla, että on sitten jotakin yksittäisiä asioita, jotka niinku sitä vaan niinku vaatii, mutta mäkään en ole missään tapauksessa mitään kolmatta kategoriaa kyllä niinku ei olla kannattamassa. Jari. Joo, kyllä mä näen sen silleen, että meillä on siirrytty ihan uuteen maailmaan tavallaan tämän globaalit digitalisoituneet työmarkkinat, niin eihän se oikeastaan mätsää ollenkaan. Tämä nykyinen työlainsäädäntö, työehtosopimukset ja sitten toisaalta oikeastaan tämmöistä niin kuin sektorikohtainen sääntely, vaikka taksialan sääntely tai hotelleihin kohdistuva sääntely, niin sehän ei ollenkaan pelaa niin kuin tavallaan näiden uusien liiketoimintamallien kanssa. Että siinä mielessä mä itse näkin sen sääntelyn, ehkä siinä mielessä kyllä varmaan sääntelyä tulee ja tulevaisuudessa se on ihan selvä juttu ja sitä varmaan tarvitaan. Mutta tavallaan ilmiö on kuitenkin ehkä siinä mielessä alustatyö on aika pieni ilmiö, mitä Tilastokeskuksen luvutkin nyt näytti tuossa pari viikkoa sitten. Että siinä mielessä mä olen ehkä itse varoisin lähtemästä jotenkin etukäteen sääntelyn kautta. Jossain vaiheessa pitää varmaan säädellä, mutta tavallaan ei ehkä kehitystäkään pitäisi katkaista sitten jotenkin kauhean etukäteisesti. Mun mielestä alustatalous pakottaa esittämään sellaiset kysymykset, että mikä on työsuhde ja kuka tai mikä on työnantaja. Näitä kysymyksiä ei varmaan pääse millään konstilla karkuun. Sitten jos asiaa katsoo työntekijän näkökulmasta, niin suomalainen lainsäädäntöhän on sillä tavalla yksioikoinen. Jos rankasti pelkistäen asiat menee niin, että kaikki sellainen työ, jota ei ole tehty työ- tai virkasuhteessa, on yrittäjätyötä. Tämmöinen kategoriahan me, että kahtiajako meillä on. Ja sitten tähän liittyy mun mielestä se Vili Lehdonvirran esiin ottama minun mielestä oleellinen kysymys, että mikä on niiden ihmisten identiteetti, jotka alustataloudessa työtä tekevät ja touhuavat, mihinkä rooliin he itsensä kokevat kuuluvansa. Ja jos he kokevat kuuluvansa yrittäjien porukkaan, niin silloin tämä peli on aika lailla selvä. Siltä osin ei tarvita ihmeempiä sääntelyjä. Ja professori Schussin lista niistä laadullisista tuloksista, niin siinä oli monia ikään kuin epäkohtia ja kysymyksiä ja haasteita. Monet niistä oli minun mielestä sellaisia tekijöitä, jotka on yksin yrittäjän arkipäivää, tietynlainen epävarmuus ja mitä sitä työtä riittää, mitä huomenna tulee. Yksin yrittäjillä on vähän niin kuin jatkuvan nollatuntisopimus markkinoiden kanssa, ei sieltä tiedä mitä ensi viikolla pölähtää, pitää olla tietyllä tavalla valmis. Ja monille ihmisille sanoisin, että enemmistölle tämän tyylinen työntekemisen muoto ei sovi ja se pitää hyväksyä. Mutta on porukka, joka haluaa sitä tehdä ja heille se suotakoon. Joo, mä ajattelin kanssa, että kolmannen kategorinen luominen voi olla hankalaa, mutta sitten mä ajattelin, että täytyisi pystyä kuitenkin sitten elävään elämään tuomaan elementtejä muista, koska en tiedä, onko se niinku
Suomen strateginen hyvä valinta ministeriöstä päin lähteä kohti nollatuntityösopimukseen tyytyväisiä ihmisiä tai haluavaisia ihmisiä. Että jos meillä on niin kuin ongelma yrittäjä, yksin yrittäjäpuolella, että sitten tulisi niin kuin sit uusi normi alustatyöntekijöille. Mun mielestä se ei kannata olla niin kuin lähtökohta. Ja tässä mä olen vähän eri mieltä myös SAK:n kanssa tässä, etteikö kannattaisi Euroopan tasolla yrittää tehdä minimivaatimuksia. Mä tiedän, että tämä Suomessa katsotaan ammattiyhdistysliikkeen puolella aika paljon niin, että kun meillä on hyvä nyt, niin älkää tulko häirittämään, mutta mä luulen, että se ei tule kantamaan kovin pitkälle. Suomi ei olisi voinut yksin säädellä tietoturvalakia niin hyväksi kuin me nyt se säädeltiin. Suomi ei tule ihan hirveän montaa vuosikymmentä, otetaan nyt varmuudeksi näin, yksin määrittelemään hyviä työehtoja ja tekemään sitä kaikkea hyvää maan sisällä, vaan minun mielestä kannattaa ottaa aika kirjaimellisen tarkkaan ja paljon aktiivisempi ote kuin tänä päivänä on ammattiyhdistysliikkeeltä, mutta myös ministeriöstä ja hallituksesta miettiä, että millä lailla tehdään Euroopan tasolla vastauksia globaaleihin yrityksiin, koska siinä sitten ruvetaan, jos ei muusta, niin puhumaan sitten kansallisesta kilpailukyvästä versus muuhun, että niitä isoja raameja, että kuulkaas, oli sitten yritys minkä näköinen vaan, niin tietoturva pitää tehdä näin, oli yritys minkä näköinen vaan, oli se alustataloudessa tai elävässä elämässä tai virtuaalisesti työtä välittävässä roolissa, niin meille ei niin kuin orjatyö tule voimaan tai päästetäänkö sinne lapset klikkailemaan tai muita tämmöisiä niin kuin ihan fundamental rights. Et niistä mä ajattelin, että meillä on kansainvälisiä sopimuksia, mutta Eurooppa saattuu olemaan niin kuin 500 miljoonan yhteisö, joka pystyisi näitä perusoletuksia tekemään. No nyt professori Ursulakin mainitsi tämän written statement, joka katsotaan, että no Suomessa se ei paljon niin ole, mutta siinä annetaan työntekijälle konkreettisesti ehdot ja oikeudet ja niin kuin valmiudessa olovelvollisuudet ja mitä hänellä on tehtävänä. Katsottiin, että no oikein se ei paljon niin kuin poikkea meidän nykytilanteesta, joka aina suomalaisille hyvä, että nyt ei mikään muutu, mutta ajattelimme, että jos me sitten saadaan siihen päälle vielä määritelmä siitä, että tämä on koskettaa myös tätä, joka on työntekijä, eli se työntekijämääritelmä vielä, niin silloin se alkaa suojaa saman tien ihmisiä oikeudella tietää siitä omista oikeuksistansa ja mahdollisuuksista toimia ja tehdä. Ja näköjään tässä on ollut niin, että ei ole pystytty niin selkeästi näitä tekemään, niin sitten tulee tuomioistuimien kautta sitten, että onko Uber-teknologiayhtiö vai toimialayhtiö, ja nyt kun se on toimialayhtiö, niin tiedetään, että jotkut toimialaa koskevat säännöt koskevat myös sitten heitä. Ja sillä lailla mun mielestä, no se on myös parlamentin kanta tämmöisessä tai oma-aloitemietinnössä liittyen alustatalouteen, että toimialakohtaisesti katsottaisiin. Että sitten se koskee todella paljon myös sitten vastuita, että kenen vastuulla on, jos jotain käy ja mihin menee. Mutta näitä tulee niin kuin sektorikohtaisesti ja tapauskohtaisesti tosi paljon tarkastella, että vaikea on ajatella, että jos mä laittaisin kämppäni tuosta Airbnbihin, niin minusta sitten tulisi siivooja ja sitten minusta tulisi hotellimanageri ja sitten minusta tulisi markkinointiassistentti ja kaikkea tätä. Niin aika vaikeana nää sitä niin kuin kategorisoida siitä, että vuokraan kämppäni, mutta sitten jos ajan niin kuin liikenteessä autoa ja kuljetuspalveluja teen, niin se on ollut helpompi määrittää. Että tämmöistä yleiskattavaa vastausta alustatalouden otsikon yläpuolella on mahdoton joka kerta sanoa. Annika vastaa. Joo, mä vaan kommentoin vähän tuohon Mipelle, siis ettei jää kenellekään väärää kuvaa. Eli missään tapauksessa en niin kuin vastusta sitä, etteikö jotain asioita voida niin kuin Euroopan tasolla säännellä ja esimerkiksi se written statement -direktiivin niin kuin kautta ja näin, etteikö näitä yksittäisiä asioita sinänsä kannatakin niin kuin viedä läpi. Et se ei en missään tapauksessa, eikä me olla sitä vastaan, vaan nähdään se kyllä ihan hyvänä, että sieltä hyvinkin voidaan niin kuin saada joitain asioita parannettua, mutta se, että me saataisiin jotenkin kategorisesti koko alustatalous esimerkiksi työntekijämäärittelyineen tai muinaan niin kuin jotenkin vietyä uudelleen niin kuin Euroopan tasolla läpi, niin siihen liittyy sitten ja sosiaaliturva mukana ja muu, niin siihen liittyy aika paljon sit duubioita, mutta se, että ehdottomasti kyllä näitä yksittäisiä asioita, mutta tässä tietysti koko ajan tässä keskustelussa niin kuin yleensäkin, kun puhutaan tästä alustataloudesta, niin me puhutaan niin hirveän laajasta kirjosta asioita, että sinänsä aivan täysin samaa mieltä Mipen kanssa, että on vaikea antaa semmoista niin kuin yhtä vastausta, joka kattaisi niin kuin kaikki nämä mahdolliset muodot, mitä tähän kuuluu. Että tietysti meillä on niin kuin, hyvin oli jaoteltu siinä, että on tämä niin kuin lokaalitaso, joka on niin kuin eri asia, että jos me puhutaan näistä kuljetuspalveluista, siivouspalveluista, semmoisista, mitä tehdään, niin kuin faktisesti tehdään täällä Suomessa, ja kun sitten me puhutaan niin kuin näistä niin kuin online-palveluista globaalista tasosta,
jossa niin kuin edes sille on niin kuin, se tehdään niin kuin verkossa se työ, niin me ollaan niin kuin siinä me ollaan jo ihan eri niin kuin eri tilanteessa sen niin kuin itse työn ja sen kannalta myöskin, että miten sitä voidaan säännellä. Että tässä on niin kuin hyvin erityyppisiä tilanteita, että näissä on vaikea antaa sillä tavalla kategorisia vastauksia. Kiitoksia. Missä sitä sääntelyä pitäisi tehdä? Nyt tässä puhuttiin jo Euroopan tasosta hiukan ja paikallisesta tasosta ja näin, mutta Suomessahan ei esimerkiksi ole minimipalkkaa, vaan koska on TESit, työehtosopimukset, joissa sovitaan alakohtaisesti palkoista. Ja tiedän, että Ruotsissa esimerkiksi Unionen ammattiliitto on ehdottanut tällaista alustatalouden itsesääntelytoimielintä, jossa olisi mukana nämä alustayhtiöt ja työntekijöiden edustus ja varmaan sitten valtionkin edustusta ja näin, niin, tai nimenomaan siis alustayhtiöiden ja työntekijöiden edustusta, niin näettekö te, että Suomessa esimerkiksi olisi tarpeen luoda joku tämmöinen itsesääntelytoimielin vai toimiiko meidän työmarkkinajärjestelmä nyt jo sillä tavalla, että on mahdollista jotenkin tulla saman pöydän ääreen työntekijöiden ja sitten näiden alustayhtiöiden? Haluaa aloittaa? No tuohon itsesääntelyelimeen ei mulla oikeastaan siihen, mutta mä vieläkin kyllä sitä globaalisuutta korostan tavallaan, että jos mä tekisin työtä vaikka yhdysvaltalaiselle toimeksiantajalle kiinalaisella alustalla, niin kuka tätä pystyy sääntelemään, että se, siinä mielessä ne globaalit säännöt on, mutta sitten taas ei ole oikein semmoisia globaaleja regulaattoreita sitten, että kuka sen ne ajaa, mikä se paikka, missä se pitäisi, onko se OECD vai YK vai mikä se on sitten se globaalin sääntelyn luoja. Mutta siinä mielessä se on haastavaa kyllä, että miten tämmöisessä tilanteessa voidaan oikeastaan viranomainen puuttua siihen, että pitääkö alkaa sitten mun internetkäyttäytymistä tutkii Suomessa, että nyt mä teen jotakin alustatyötä ja että tavallaan että sitten mennään jo tosi pitkälle siinä kysymyksessä. No joo, jos mä tähän itsesääntelyyn vastaan, en mä sitä mitenkään huonona pitäisi, etteikö ihan hyvä olisi, jos tämmöistä niin kuin olisi. Ja tiedän, että jotkut ammattiliitot niin on, että jonkunnäköisiä kontakteja kuitenkin joihinkin alustayrityksiin jo niin kuin on ja yritystä siihen suuntaan. Mutta tietysti vaikeuksia on ollut saada alustayrityksiä niin kuin keskusteluihin, tai koska ne on hyvin pitkälle kieltäytyneet niin kuin, tai ovat sanoneet, kun heillä ei ole työnantajan roolia, niin he eivät halua sitä myöskään niin kuin tulevaisuudessa ottaa. Ja se on tietysti ollut semmoinen yksi hankala tilanne siinä, mutta toivon, että tämä niin kuin myöskin kehittyy. Sinänsä itsesääntely ei vielä niin kuin välttämättä ratkaise kauhean paljon, että voi olla, että silti niin kuin sääntelyä tarvitaan joka tapauksessa, että se itsesääntely ei sinänsä riitä. Toki nämä kysymykset hirveän monelta osin muistuttaa, mikä on tullut aikaisemminkin tässä tänään esille, niin todella tätä vuokratyötilannetta, mikä oli keskustelu parikymmentä vuotta sitten, ja vuokratyö oli niin kuin sääntelemätön alue siinä mielessä, ja se oli suuri niin kuin peikko tai pelko, ja siellä oli todella, todella paljon ongelmia, mutta että se kuitenkin saatiin sitten työsopimuslain myötä, työntekijät kohtuullisesti samaan asemaan, totta kai ongelmia on edelleen, mutta se on ihan niin kuin, ihan eri tilanteessa ollaan kuin silloin aikaisemmin. Mutta siellä tietysti, toki siellä myös itsesääntelykin on toiminut, että ala on myös itse niin kuin luonut sinne pelisääntöjä ja niin kuin putsannut sitä siinä mielessä. Et varmasti molemmilla on niin kuin paikkansa. Mä tunnistan ton saman kysymyksen, minkä Jari otti esille, että kun toimijoita on eri puolilla maailmaa, niin miten niitä saa kiinni, kuka puuttuu, millä tavalla tämä perustavanlaatuinen ongelmahan tässä on. Ja yksi vaikeus on siinä, että niin kauan kun ainakaan suuri osa alustayrityksistä ei tunnusta olevansa työnantajan roolissa, niin siitä seuraa se kysymys, että miten päästään siihen kiinni. Nämä asiat tässä jatkuvasti pyörii. Johonkin mittaan asti mä luottaisin myös siihen, että alustayritysten keskuudessakin pätee ehkä jonkunlainen
kilpailu, jota nyt ehkä jotenkin voi verrata perinteisiin yrityksiin, että ne, jotka toimii fiksusti, niin voivat pärjätä markkinoilla ja saavat sitten ikään kuin sellaista työvoimaa oman alustansa kautta touhuamaan, kun haluavat, että uskoisin, että kyllä tässäkin jonkunlainen niin kuin markkinapeli toimii, että heikoimmat tai huonoimmat jollain tavalla jää syrjään, ja toivon ainakin kovasti, että näin käy. Voi olla hyvä, että itsesäätelyelin on olemassa ja tuo avoimuutta siihen, miten asioita tehdään, mutta mä näen sitä säätelytarvetta sen niin kuin, lisäksi vähän enemmän sen avoimuuden tuomiseen, enkä ollenkaan ajatella niin, että heitetään hanskat tiskiin, koska on potentiaalista, että joku tekee kiinalaisen alustalle jotain joskus, koska se on todennäköisesti vielä pitkään se 1 tai 2%, koska niin kuin sanotaan, että joku, me puhuttiin tuossa Annikan kanssa, että etätyö tai telework, niin siinähän on niin kuin kauheasti töitä, ja kun meillä on paljon ihmisiä, jotka ovat ihan normaali työsuhteessa, vaikka ovat alustataloudessa, tai löydät sen freelancer-hommasi sitä kautta, me Belgiaan mentiin, niin mistä löydät sieltä viulunopettajan? No siellä oli semmoinen Belg prof tai joku tämmöinen, jossa oli matikkaa ja viulua ja kaiken näköisiä opettajia ja muita ammattikategorioita, satoja, ja monet oli just muuttanut myös Belgiaan ja välittivät vaan siellä, niin kuin se oli se kaupan seinä, niin kuin tänään aikaisemmin kuvattiin. Niin mun mielestä se on kauhean deterministinen, että joku on mahdollista, niin me ei koita mitään muuta tehdä. Tämä samahan pätee sitten verotukset, ei edes yritetä, koska sen voi kiertää. Niin mä ajattelin, että meillä on kuitenkin niin kuin olemassa oleva suomalainen yhteiskunta, jossa tapahtuu paljon transaktioita ihan oman yhteiskunnan sisällä, jota sitten voi rakentaa myös täällä yhteiskuntaan sen varaan. Vähän lisää kuin goodwillia pelkästään, että pikkusen ministeriön aktiivisuutta kannustaisin, että vain markkinat ja goodwill sitten tätä hoitaisi. Mutta mun mielestä oli niin kuin tämä Maija sun kirjoittama paperi, mä katsoin tämän läpi tähän Sorsa-säätiön, niin sitten kun käydään oikeustapauksen kautta, että mikä Uberissä on listaus, mikä määritti sen Britanniassa selkeästi sitten työnantajaksi, että ei siinä ollut sitä yrittäjävapautta, jos sinulla on niin kuin klikkaus tai kirjautumisen jälkeen pakko tehdä näin, kun työnantaja sitä ohjaa. Että mä en niin kuin oikein, melkein jos saa kysyä vierestä, että on niin kuin alustatalousyrittäjä ja sitten paljon pikkuyrittäjiä, jotka on niin kuin kiinni siinä toisessaansa, niin miten yrittäjätausta osaamisella näet sen nyt ministeriön sisällä, niin miten sitä suhdetta sitten käsiteltäisiin, jos kaikki heitetään siihen yrittäjäkategoriaan, että kaikki mitä tapahtuisi alustoilla, niin olisi, että siellä on alustayrittäjä ja yrittäjähenkisiä tekijöitä. Tilanne on tuon kaltainen niin pitkään, kun työnantajan käsite on se, mikä se tällä hetkellä on. Et jos ei sitä pystytä jollain tavalla laajentamaan sinne alustojen suuntaan, niin tämä kysymys jää vähän niin kuin siltä puolen ratkaisematta. Me en laittaisi ihan suoraan yhtäläisyysmerkkejä alustatalouden kautta työtä tekevien ihmisten ja pienyrittäjien välillä, vaikka mun aiemmista kommentista ehkä semmoinen ajatus paistokin läpi, koska on niillä eroja. Siinä alustataloudessa kuitenkin on tietynlainen suorempi sääntely siihen, että kuinka sä siellä touhua tai et touhua. Ei se ihan yksi yhteen ole. Mut nyt kun sain puheenvuoron, niin ottaisin vielä sellaisen yleisemmän kysymyksen esille, että mä en jaksa uskoa, että alustatalous niin kun yhtäkkiä syrjäyttäisi valtavan määrän yritystoimintaa ympäri maailmaa. Vaikka mä nyt alkuunsa niin kun toitotin siitä muutokseen varautumisesta, niin mun on hyvin vaikea ymmärtää, että alustatalous olisi joku niin kuin vallitseva normi vaikkapa 5 vuoden kuluttua. Alustatalous on keikkatyötä, ja Suomessakin mä ajattelin, että meidän kannattaa koittaa tähän maahan ja talouteen saada mahdollisimman paljon niin sanottua korkean lisäarvon työtä, eli osaamiseen perustuvaa tuottavaa työtä. Ja sellaisen työn organisointi vaatii työsuhteita, vaatii yrityksiä, vaatii pitkäjänteisyyttä, vaatii sitoutuneisuutta, kaikkea sitä, mitä minun mielestä alustataloudessa ei ole. Että tällainen asetelma mun mielestä asettaa tietynlaiset rajat siihen, että minkälaiseksi kooltaan alustatalouden touhu voi ylipäänsä paisua. Joo, voisin kompata Timon kommenttia. Mulla on kanssa vähän sama käsitys, että alustatalous tai alustabisnes, niin se syö osan olemassa olevasta bisneksestä, mutta se ei syö kaikkea. Eli jos ajattelet vaikka Uber ei tapa taksibisnestä kokonaan, se vie sitä osana. Airbnb ei tapa hotelleja, niitä
pykätään koko ajan pystyy lisää, että ei se tapaa hotellibisnestä, mutta se vie sitä osaan. Ja se ehkä pitää niin kuin hyväksyä, mutta ja paljon se osa on, niin sitä on hankala sanoa, mikä on järkevää, että se vie tietyn prosentin sitä nykyistä bisneksestä. Perinteisten yritysten, he joutuvat siihen sopeutumaan, perinteisissä yrityksissä työskentelevät joutuvat ehkä siihen sopeutumaan. Se vie vain osan, mutta sitten on vain kysymys, kuinka paljon se vie. Mutta se ei varmaan korvaa kaikkea. Joo, mä vähän opponoin siinä mielessä, että niin kuin se, taas me nähdään, että se alustatalous on automaattisesti, alustataloustyö on automaattisesti tämmöistä niin kuin prekaaria, tehdään sitä sitten niin kuin, ehkä niin kuin työsuhteen ulkopuolella. Siis se alustataloushan sinänsä voihan olla hyvin korkean teknologian yrityksiä, joilla on täysin niin kuin työsuhteisia työntekijöitä, jotka vaan toimivat niin kuin alustan kautta. Et se ei sinänsä se niin kuin alusta sellaisenaan johda siihen, että se olisi automaattisesti niin kuin bulkkia tai niin kuin ei-työsuhteessa tehtävää työtä tai matalan tuottavuuden työtä tai mitään tämmöistä. Tämä on tässä niin kuin mielestäni vähän mikä niin kuin koko ajan tätä sotkee. Et se ei automaattisesti sitä tarkoita, vaan sinne vaan on nyt tullut sellaisia alustayrityksiä, jotka toimivat näin. Mun mielestä tässä on vaan kuvaavaa, että esimerkiksi on jo joitain niin kuin siivousalalla joitain yrityksiä, jotka ovat sinänsä toimivat niin kuin alustalla, mutta itse kieltävät, että he eivät ole alustatalouden yrityksiä, koska heillä on työsuhteisia työntekijöitä. Ja tämähän on niin kuin vähän hassua, että sinänsä se on aivan niin kuin alustalla tehtävää työtä, mutta itsekin sen, juuri tästä leimasta johtuen niin kieltävät olevansa alustatalouden yrityksiä, niin tämä on niin kuin mielenkiintoinen keskustelu sinänsä. Siinä mielessä niin kuin työntekijöiden näkökulmasta siinähän ei ole mitään uutta, että tehdään keikkatyötä, että tehdään töitä silloin, kun niitä on. Ehkä näissä esityksissä, mitä tuli esiin, niin itseä vähän hämmensi siihen, että ajateltiin automaattisesti, että joko sä oot niin kuin alustatyöntekijä, tai sit sä oot kokoaikaisessa toistaiseksi voimassa olevassa työsuhteessa, kun eihän tämä ole niin kuin tilanne millään tavalla. Me ollaan puhuttu hirveän paljon Suomessa nyt nollatyösuhteista viimeiset pari vuotta. Ja että meillä on jo tällä hetkellä ihan työsuhteista työtä, jota kukaan ei ole kyseenalaistanut sinänsä, etteikö se olisi työsuhteista työtä, jossa on aivan samanlaisia tilanteita kuin mitä tässä on esitetty niin kuin alustatalouden työntekijöiden osalta. Ja sanottu, että sen takia se on työtä, joka ei ole työsuhteista työtä, koska he itse valitsevat niitä työvuorojaan ja ovat niin kuin, ja tämä on ihan sama, mikä koskee aika monilla tämmöisissä nollasopimuksissa tai pienillä osa-aikaisilla tuntimäärillä tehtävää työtä. Et sinänsä tämä ei ole niin kuin, nämä muut ilmiöt tässä ei ole mitenkään kauhean uusia. Aivan. Esimerkiksi kansainvälisen työjärjestön tutkija Valerio de Stefanohan on kirjoittanut, että tämä ei ole mikään niin kuin oma siilonsa tämä alustatyö, vaan siinä tavallaan näkyy se ilmiö mitä muuallakin työelämässä. Mutta mä haluaisin oikeastaan nyt ruveta ottamaan yleisön kysymyksiä. Tässä vielä varttiaikaa, eli jonkun aikaa ehditään vielä keskustella. Jos vaikka Villi Lehdonvirta ensimmäisenä ja jonkun pitäisi mikrofonia liikutella. Kun tässä on nyt jahdattu sitä työnantajaa, joka voisi taata työntekijän oikeudet. Eikö ole mitään muuta tapaa taata työntekijöiden oikeuksia? Esimerkiksi pystyisitte sitten sanomaan mitään nyt sit tästä perustulosta, tai voiko julkinen sektori tehdä mitään muuta? Koska trendi on kuitenkin kohti yhä enemmän yksinyrittäjyyttä. Ja ei sekään mun mielestä ole niin kuin tyydyttävä ratkaisu, että sanotaan, että ai sä oot yksinyrittäjä, no voi, sit sulla ei ole mitään oikeuksia, vaan kyllä niin kuin yksinyrittäjistäkin pitäisi mielestäni jollakin tavalla huolehtia. Niin miten, voitaisiko tässä nyt kaksi kärpästä samalla iskulla lyödä, yksinyrittäjän asema ja sitten sellaisten alustatyöläisten asema, missä sitä velvollisuuksia kantavaa työnantajaa ei vaan löydy sen takia, että se on Kiinassa tai sen takia, että se on aidosti tämmöistä yksinyrittäjämäistä se työ. Kiitos. Mä oon vähiten asiantuntija suoraan tähän kysymykseen, työnantaja, työntekijät ja kaikki muut olette siinä. Mä voin siksi aloittaa, koska mun mielestä tämä tulee hirveän lähelle sitä yleistäkin määritelmää, että miksi, mikä on se tavoite tähän säätelyyn. Ja mä näen sen hirveän paljon, Lari sitä vähän kysymyksessä esitti, että mikä on sitten se veroperusta.
ja me nyt on kuunnellut tällä viikolla, viime viikolla Moskovitsia tästä gigajättien verottamisideasta, ja sitten siellä oli jonkun yliopiston professori kanssa, joka mietti, että ei ole oikeastaan enää oikeutta verottaa siellä, eikä täällä, eikä sillä välillä, mutta että jonkun pitäisi kuitenkin niin kuin perusturva jollain lailla rahoittaa, ja koulutus, ja terveydenhuolto, ja liikenneinfra, ja valtioiden puolustus, ja demokraattiset laitokset, ja että on niin kuin yhteiskunnalla myös niin kuin verotulojen tarve. Niin mä ajattelin samalla tässä, että jos ei ole sitä työnantajaa, että ottaisiko yhteiskunta sen, niin joo, millä rahoilla tai millä vastuulla. Että kyllä, mä en niin kuin näe, etteikö löytyisi, niin kuin, ja omalla puolueellani on uusi sosiaaliturvamalli, jossa niin kuin lähdetään niin kuin ottamaan digitalisaation ja pätkätyön mahdollistamista, että aina pystyt ottaa lisää ja tekemään itse aktiivisesti ilman, että tiput kuoppiin, niin kantavana periaatteena. Että jos mä ajattelen, että miksi alusta voi ottaa 10-30% siitä välistä, että se ei olekaan suoraan, että jos mä sitten löydän sen duunin ja teen sulle ne kalvot, että se menisi mun ja sun väliltä, vaan se alusta vetäisin se osuutensa, niin onko sillä oikeus vetää se osuutensa ilman, että sitä verotetaan, tai sitten se synnyttää yhtään mitään muutakaan vastuuta. Aika hyvä bisnes, sitä se kyllä on, mutta kuinka pitkälle me sallitaan tämmöinen verottamaton, vastuuton bisnes. Että ehkä siinä pitäisi niin kuin lähteä nimenomaan alan yhdessä kaikkien osapuolten katsomaan sit sitä, että millä sitä vastuuta jaata. Että kyllä on olemassa, ja mä luulen, että Suomessa tulee tässä jotain tapahtumaan eri puolueilla, vähän eri nimiä ja hieno säätö, että me lähdetään tekemään myös yhteiskuntaan siihen suuntaan, että jokainen tehty työ pystyy aktivoimaan ja ihmisen omaa parantamaan, mutta sitten mä ajattelen myös, että jos se työnantajan velvollisuus jotain muutakin, niin vaikea sitä on ulkoistaa jollekin muulle ihan kokonaan. No joo, tämä on niin kuin äärettömän tärkeä kysymys, ja Mia Petra otti hyviä asioita tuon verotuksen osalta esille. Yksi kysymyshän on tietysti se, että miten me niin kuin sitten suhtaudutaan yrittäjien niin kuin esimerkiksi vakuuttamiseen ja siihen, että millä tavalla, nythän meillä on, niin kuin ei ole siinä mielessä monessakaan kohdassa pakkoa ottaa sitten vakuutuksia, että se on sitten yksi kysymys, että pitäisikö niin kuin koittaa lähentää työntekijä ja yrittäjä asemaa siinä mielessä, että mietittäisiin näitä eläkevakuutusta, tapaturmaa, kaikki näitä. Osa on tietysti pakollisia, mutta kaikki ei ole, ja sitten se, että mistä summasta esimerkiksi vakuutetaan, niin nämä on sellaisia kysymyksiä, mitä tässä täytyy tulevaisuudessa miettiä, että miten näihin suhtaudutaan. Tiedän, että yrittäjissä tähän ei kauheasti ole innostusta, mutta mun mielestä nämä on asioita, mitä kyllä pitäisi pohtia. Niin, miksi sitä työnantajaa aina jahdataan ja etsitään, niin ehkä se on vaan osin niin kuin ajattelun laiskuutta, että kun sääntely on totuttu tekemään työnantaja roolin kautta, niin sitä ikään kuin vanhaa kaavaa jauhetaan edelleen. Ihan hyvä usuttaa etsimään niin kuin muitakin vaihtoehtoja. Sanoit, että yrittäjyys tai yksinyrittäjyys on kasvava trendi, varmasti on, mutta silti niin kuin se aidosti yrittäjämäinen työ, niin se on sellaista työtä ja sellainen rooli, johon suuri osa ihmisistä ei ole valmiita, ja heille tarvitaan sitten ikään kuin, sanoisin, toisenlainen järjestely, ja siksi sitä työnantajaroolia tässä haetaan. Se, mistä Annika puhui, että saadaanko palkansaaja ja yrittäjä niin kuin sosiaaliturvan ja eläkkeiden kohdalla lähemmäs toisiaan, niin hyvä olisi, jos saataisiin, mutta nykytilannekin on sellainen, että riippumatta siitä, saatko pieniä tuloja palkansaajana tai pieniä tuloja yrittäjänä, niin sulle ei kerry työttömyysturvaa. Palkansaajilla on se 26 viikon työssäoloehto, yrittäjillä 15 kuukauden kassajäsenyys. Eläkettä ei kerry, ellei ole tietty määrä työtuloja, että pienillä tuloilla, pienillä eläkkeillä päätyy ikään kuin yleisen sosiaaliturvan varaan. Ja siinä mielessä palkansaaja ja pienyrittäjä tänä päivänä on, sanoisin, samassa asemassa. Joo, tuohon niin yrittäjän asemaan varmaan niin selkeyttä kaivataan ihan, että siellä on kuitenkin tälläkin hetkellä paljon, miten viranomaiset tulkitsee, voi tavallaan niin
työttömyysturva tai verotus tai eläkkeet, niin voi viranomaiset tulkita ihan eri tavalla, että milloin olet yrittäjä, milloin etkä ole yrittäjä, milloin oletkin palkansaaja. Että kyllä siinä varmaan sitä selkeyttä. Ja toinen on tietenkin tämä sosiaaliturvajärjestelmä, niin sehän on kuitenkin se on seuraavan hallituksen työlistalla tulee olemaan sosiaaliturvajärjestelmän kokonaisuudistus. Onko se perustulo? Mä en sitä osaa sanoa, mikä se paras malli on, mutta siinäkin yhteydessä varmaan tätä alustatyyppisen työn roolia pitäisi varmaan katsoa sitten. Kiitoksia. Sitten yleisöstä lisää kysymyksiä. Kiitoksia. Miten saada kiinni se, että päästään maksamaan veroja, miten päästä maksamaan alustataloudesta ja työntekijöistä sosiaaliturvaa ja miten ylläpitää tätä meidän kansallisvaltiota? Mun mielestä siihen on jo vastaus. Jos verrataan marjanpoimijoihin, niin ulkomaalaisia marjanpoimijoita tulee, jos marjanpoimijat tienaa yli 11 000, niin verolle menee ja sitä seurataan pankkitilien kautta. Ja ihan samalla tavoin voidaan toimia myöskin platformitaloudessa. Ja toisin sanoen täytyy seurata, miten raha kulkee. No sit suureksi kysymykseksi nousee, kaikkein suuremmaksi kysymykseksi nousee silloin semmoinen raha, joka ei ole näkyvillä. Eli käytännössä kryptoraha, silloin kun menen näihin mobiilirahoihin. Ja mun mielestä se ei ole semmoinen asia, mitä me pystytään edes Suomessa ratkaisemaan, vaan se itse asiassa ratkaistaan ihan lähiaikoina globaalisti. Eli näkymätön raha, dark webissä toimiva raha, niin menee pienemmälle kulmalle. Toistaiseksi tämä ei ole tapahtunut, mutta tulee tapahtumaan. Toisin sanoen kysymys panelisteille, onko tämä semmoinen malli, mihin voitaisiin mennä, että dereguloidaan platformitaloutta, mutta ollaan kärjessä seuraamassa, mitä fintechissä tapahtuu, eli mitä rahan regulaatiossa tapahtuu. Annika, voi vaikka aloittaa. No näin työntekijöiden näkökulmasta, niin ei niin kuin toi ehkä kuitenkaan se toivottava malli, niin kuin, koska se raha ei ratkaise sitten kuitenkaan, niin kuin rahansiirrot ratkaise sitä, että onko siellä järjestetty työntekijöiden suojelu, kuka vastaa työterveyshuollosta, kuka vastaa siitä, jos tapahtuu joku, vaikka sille pyörälähetille joku onnettomuus, miten työaikoja seurataan tai minkälaista palkkaa maksetaan, että ne ei niin kuin vastaa. Ne vastaa sitten siihen, totta kai siihen rahoituskysymykseen ja siihen, että riittääkö täällä yhteiskunnassa rahat, mutta ne ei vastaa siihen työntekijäaseman kannalta niin kuin olennaisiin kysymyksiin kuitenkaan. Rahan regulaatio ja uuden maksuliikenteen regulaatio ei varmaan ole kansallinen asia. Se on isompi juttu ihan varmasti. Saako alustatalous veroja kerättyä? No, osa alustataloutta on erilaiset laskutuspalvelusysteemit ja sen järjestelmän kauttahan ne verot ja sotut ja muut tulee kerätyksi ja hyvä niin. Ja siinä on se jonkunlainen plussa myös verrattuna siihen tilanteeseen, että tällaisia palveluja ei olisi, niin uskaltaisin väittää, että harmaa talous on jossain mitassa vähentynyt, kun on saatu sitten ikään kuin virallisen talouden piiriin ja verotuksen piiriin ihan oikeaa työtä ja hyvä niin, että sellainen paikka tässä systeemissä ainakin on. Joo, ei lisätä, mä tykkään tästä, että mä olin joskus eduskunnassa säätämässä kuittipakkoa ja sitten mietittiin niin kuin, jotain torikauppaa ja yritettiin määrätä se aika pieneksi, mutta mietittiin jokaista kesästä toria tuosta, mutta kuittipakko tuli ja sitten hyppäsit Brysselissä taksi ja sitten kysyit paljonko pistetään ja allekirjoitti sen ja voi olla, että yksi Uberin menestys Brysselissä sitten, kun se pantiin niin kuin tiettyihin raameihin, miten toimii, niin aina saat kuitin kuitenkin sähköpostiin ja nyt siellä on sitten tapahtunut semmoinenkin kehitys vuonna 2018, että myös kansainväliseltä lentokentältä olettavissa virallisissa taksissa pitäisi
olla pankkikortin kelpoinen maksu eikä enää käteismaksuja pelkästään, että tällaista niin kuin tulee. Mutta mä myös näen sen, että jos me saadaan pimeätä työtä, käteismaksu, joka on nyt ehkä pieni osa veronkiertoa, mutta kuitenkin sellaista hallitsematonta, niin ne tulisi niin kuin teknologian kautta, että alustatalouskin on, niin sitten myös päivänvaloon. Ja toivon, että suurienkin yhtiöiden ja verottajan välillä menisi sellaisia suoria sopimuksia, että pystyisi luottamaan siihen. Ja sitten varmaan kuluttajaliike pitäisi aktivoitua ihan uudella lailla, että lähettää hirveästi niitä kuitteja tai muita sitten, että pystyttäisiin pistokokeen katsoa, että onko algoritmit oikein ja verotustarkastuksia niin kuin klassisessakin taloudessa on tehty. Joo, aika samaa mieltä, että emme sinänsä näe kryptorahan, että jotenkin siis yhtä samalla tavalla voisi maksaa pimeästi käteisellä kuin maksat pimeästi bitcoinilla, että ei se sen kummempi, tai että se tavallaan niin kuin eroa, ja kyllä mä näen, että tavallaan tämä rahan transaktioiden digitaalisuus, niin on kuitenkin se tuo enemmän ehkä niin kuin läpinäkyvyyttä siihen toimintaan. Että ja mä olen sitä mieltä siinä näissä verotuskysymyksissä, että mun mielestä vähänkään merkittävä alustatoimijan pitää toimia sitten verottajan kanssa yhteistyössä. Että se on, näin on tehty mun mielestä ainakin Ruotsissa esimerkiksi Uberin osalta. Sieltä menee suoraan kuskin tulot verottajan tiedoksi, että nappia painamalla, että ei se ole sen isompi juttu, ja kyllä nämä alustatoimijat koodaa sitten semmoisen napin, jos tarvii, että siinä mielessä asia on ratkaistavissa. Kiitoksia. Sitten vielä yksi viimeinen yleisökysymys siitä, herra, täältä edempäin. Joo, kiitos. Mun nimeni Erkki Tolonen. Mä oon nyt eläkkeellä, mutta mä oon 40 vuotta myynyt IT-järjestelmiä, ja siellä on erilaisia alustatalouksia mennyt kymmenien vuosien aikana useitakin markkinoille. Siinä se on ihan niin kuin varma asia. Yksi ehkä semmoinen alustamarkkina-esimerkki parinkymmenen, 30 vuoden takaa, oliko Forex pisti asemalle pystyyn valuutanvaihtokioskin, niin se pyyhkäsi yhdessä yössä helsinkiläisten pankkien valuutanvaihtobisneksen taivaan tuuliin. Ne käytti eri tavalla vähän olemassa olevia järjestelmiä ja mahdollisuuksia. Ja pankit ihmettelivät, missä nyt valuutat vaihdetaan. Mutta tuohon, mitä Renni Sallinen sanoi, niin tässä on mun mielestäni hirveän paljon yhtymäkohtia tähän, mitä nyt sanaa käytitkään, tätä käytettiin konsultteja ulkopuolelta rekrytyövoimaa. IT-alallahan sitten tuli semmoinen muoti, niitähän otettiin työnantaja katsoi, että nyt saadaan niin halvalla työvoimaa, mutta siinäkin kun ne pääsivät sisään johonkin, niin niillä olikin halu mahdollisesti pidentää se työsuhteensa sinne. Ei se ollutkaan hirveän kiinnostavaa joka viikko hakea uutta työnantajaa, uutta projektia. Ja kun työnantajat havaitsivat, että se on hyvä kundi tai hyvä nainen tekemättä työtä, niin nekin halusi kiinnittää sen tavalla tai toisella itselleen. Että se niin kuin semmoinen kehä tässä. Ja sitten nämä syklit, kun tehdään näitä Ubereita ja mitä kaikkea nyt onkaan, niin nämä syklit on järkyttävän pitkiä oikeasti. Ei ne synny yhdessä yössä kestävä bisnes. Mulla ei ole tietoa, kauanko Uberia on mietitty, mutta ei sitäkään viikossa kukaan keksinyt. Että tässä tarkoittaa sitä, että tämä lainsäätäjä ja poliitikot ja muut, niin ne on aina jäljessä samalla tavalla kuin dopingvalvonnassa, kun dopingvalvonnassa urheilussa ei voi testata semmoista dopingainetta, mitä ne ei ole vielä keksineet. Niin millä tämän lainsäädännön saa tässä niin kuin ajan tasalle ja kuriin? Se on aina jäljessä ja on hyväksyttävä, että tämmöisiä pelattomia ryhmiä on, jotka keksii uusia asioita. Mutta se mikä tässä on, niin se on tämä maailmanlaajuisuus, mikä tässä nyt on. Suomesta siirrettiin Intiaan työvoimaa, varsinkin IT-alalla tuossa joku vuosi sitten suurin määrin tuhansia, kymmeniä tuhansia työpaikkoja. Ei täällä kukaan murehtinut, miten se intialainen pärjää siellä halpatyöpalkallaan. En tainnut kuulla kysymystä, mutta jos mä itse esitän tässä loppukysymyksen vielä kaikille, eli että mitä voisit, te tuutte, teillä on eri taustayhteisöt kullakin teillä, niin mitä on se, mitä oma taustayhteisösi mielestäsi voisi tehdä ja mitä pitäisi tehdä nyt ensisijassa alustatyöntekijöiden tilanteen parantamiseksi? Eurooppa, mä sanoin alussa ja sanon edelleen, että meillä on muutamia uhkia eurooppalaiselle elämäntavalle, joka me ollaan valittu, joka perustuu perusfundamentaalisten oikeuksien toteuttamiseen, joita on tasa-arvo ja vapaus ja tiedonsaantioikeus ja vähän oman elämän hallinta. Ja
Ja jos mä ajattelen, että edelleen, että minkä maan osan työmarkkinat valitsisin, niin valitsisin edelleen eurooppalaiset työmarkkinat. Ja mä ajattelin, että sen takia niin kun koetettaisiin siellä mennä käsi kädessä joka toinen päivä teknologian mahdollisuuksilla ja joka toinen päivä niillä reunaehdoilla. Ja mä ajattelin, että jos Euroopan unioni pystyy pitämään niin ihmisten tietoturvasta kuin sitten täydellisestä polkemattomuudesta työmarkkinoilla, niin huolta, niin olemme onnistuneet aika pitkälle. Ja yksi on niin kuin työkalu ja siihen on niin kuin tämmöinen tiedon saanti on aina se helpoin, että tiedät oikeutesi ja mahdollisuutesi. Ja sitten toinen, että niin kuin täydellinen niin kuin polkeminen ei pitäisi olla mahdollista ja sitten kokeillaan sitä tehdä. Ja niin kuin sanoin, voimaannuttavaa on huomata, että kyllä jotain 500 miljoonan ihmisen Euroopassa pystytään myös säätelyn kautta hakemaan. Ja olkoon se sitten, että alustataloudellakin on reunaehtoja, joita pitää sitten kunnioittaa. Ja jos me se tehdään, niin siitä voi Suomi hyötyä. Ei tarvitse sanoa, että me ei voida yksin tehdä, kun joku voi käyttää Aasiaa. Mä tiedän, että tämä globalisaatio ei niin kuin riitä, että Eurooppa säätelee, mutta sana valtaa rikkaalla 500 miljoonan ihmisen valtiolla tai niin kuin maan osalla on. Ja mä pyydän anteeksi, joudun menemään seuraavaan digitaaliseen seminaariin Demokselle. Kiitoksia. Mä katsoisin työelämää ja työmarkkinoita kokonaisuutena. En ottaisi sieltä alustataloutta liikaa yhdeksi palaksi erilleen, vaan alustatalouden työ, perinteinen palkkatyö, yrittäjyys, kaikki yhtä kokonaisuutta ja sen kokonaisuuden sääntely siihen suuntaan, että työn tekemisen määrä, työllisyysaste tässä maassa nousisi mahdollisimman hyvin ja kestävästi. Se on se ajatus, mikä mulla alustataloudesta noin päällimmäisenä on. No, me tietysti keskusjärjestönä mietitään kanssa omalta osaltamme tätä niin kuin sääntelyä ja sitä, että minkälaista sääntelyä tässä tarvittaisiin ja mitä toimia, niin kuin mikä parhaiten tässä auttaisi ja sitä tehdään tässä koko ajan ja valmistaudutaan esimerkiksi seuraaviin eduskuntavaaleihin ja seuraavan hallituksen toimia ja mietitään, että mitä me sinne toivottaisiin. Sitten tietysti meidän liitot, jotka on niin kuin tekee sitten sitä jäsentyötä ja jäsenhankintaa ja miettivät niitä, niin toki me koordinoidaan ja pyritään nyt sitten yhdessä heidän kanssa miettimään sitä, että millä tavalla nimenomaan esimerkiksi alustatyöntekijöiden niin kuin järjestäminen olisi niin kuin parhaiten toimisi ja mitkä on ne niin kuin keinot ja mitkä on ne tarpeet toisaalta, mitä siellä alustatyöntekijöillä on. Et meillähän on ollut tässä oma hankekin vireillä ja ollaan pyritty nimenomaan katsoa sieltä niin kuin työntekijän näkökulmasta, että mitkä on ne toiveet, mitä nimenomaan ammattiliitoille esimerkiksi alustatyöntekijöillä on. Ja yritetään tietysti löytää nyt sitten sitä kautta sitten niitä konkreettisia toimia siellä. Itse ehkä näen että tavallaan tekemätön työ, tai jos sitä on tarjolla, sitä on mahdollisuus tehdä, jos se jää tekemättä sen takia, että meidän sääntely haittaa sitä, niin kyllä se niin kuin surulliselta tuntuu siinä mielessä, jos ajattelee sitten kuitenkin meidän työllisyysastetta ja tulevia haasteita ja muita kysymyksiä, että kyllä sitä työtä pitää pystyä tekemään, ja sen takia en haluaisi hirveästi sitä rajoitteita ainakaan nyt etukäteen lainsäädännön kautta, varsinkin jos tämä alustatyö nyt on kuitenkin vielä marginaalinen, se voi olla tosi iso juttu 2030 tai 2040, jos nyt puhutaan jostain, muutama prosentti tekee sitä, niin se voi olla 30% jossain vaiheessa. Sitten on ehkä syytä miettiä, kun se ilmeistö tulee huomattavasti isompi, että mitä tällä asialla pitää tehdä, tarvitaanko uudenlaisia määrittelyjä tai yrittäjäasema tai työntekijäasema tai muuta, mutta en lähtisi ainakaan kauhean etupainotteisesti sääntelemään tätä toimintaa. Kiitoksia. Kiitos tästä seminaarista. Kiitos Foundation for European Progressive Studies, Kalevi Sorsa-säätiö. Kiitos yleisölle. Kiitos meidän pääpuhujille, Vili Lehdonviralle ja Ursula Jussille. Ja kiitos hienoille panelisteille. Kiitos paljon ja oikein hyvää päivänjatkoa kaikille. Kiitos.